Nyt yritämme ottaa videoilla sellaisia perusasioita, mitä aina tulee vastaan opiskelun aikana. Ensimmäiseksikin olisi se istuminen. Istuminen on hyvin tärkeä pointti. Jalat tukevasti lattialla ja sellu tulee kahden jalan välille. Kahden jalan välillä, mutta ihan pikkusen käännettynä, että kun me soitamme A-kielelle ja D-kielelle, ei tarvita niin korkealla nostaa. Tämä puoli, mitä on normaali selluilla, niin pyöriä, tämä menee rinnan alapuolella. Hyvin tärkeää, että reunalla eteen ja suora selkä, jalat tukevasti maan. Kahden jalan välillä menee sellu, pikkusen käännettynä C ja G kieli suunnassa ja tämä osa menee rinnan alapuolella. Ei liian korkealla niin, että ensimmäinen asema sormet ovat posken vieressä.